Terve vaan kaikki. Tänään olisi tarkoitus käydä pikkusen tämmöistä liikkeeseen ja nopeuteen liittyvää dataa ja datan käsittelyä tämmöisellä Locker Pro-ohjelmalla. Liittyy fysiikan neloskurssiin ja tässä olisi tämmöinen esimerkkiluontoinen tehtävä. Eli 100 metrin juoksijan nopeus mitattiin 0,5 sekunnin välein. Ja mittauksessa ajan nollahetki oli hetki, jolloin lähtölaukaus ammuttiin. Ja mittaustulokset ovat oheisessa tiedostoissa. Ja täältä löytyy LibreOffice Calc-tiedostoa, GeoGebra-tiedostoa, Locker Pro-tiedostoa, Casio ja TI Inspiren tiedostoa. Eli kaikki nämä on semmoisia ohjelmia, mitä saa käyttää siellä sähköisessä ylioppilaskokeessa. Eli sieltä voi valita sen ohjelman, joka nyt sopii parhaiten siihen käyttötarkoitukseen ja on omasta mielestä luotettavin käyttää ja turvallisin. Ja tämmöinen kenties eniten tuttu itselle. Ja tehtävänä on ladata mittaustulokset koneelle haluamassa tiedostomuodossa ja tarkastella aikanopeuskoordinaatistossa. Eli kuinka kaukana juoksija oli lähtöviivasta, mikä oli hänen kiihtyvyys, kun lähtölaukauksesta oli kulunut 1,0 sekuntia, ja mikä oli juoksija 75 metrin väliaika ja mikä oli juoksijan kiihtyvyys 75 metrin kohdalla. Sitten kysytään vielä juoksijan loppuaikaa. No, jos tässä olisi tilanne, että tämä olisi oikea linkki, niin mä klikkaisin tätä Locker Pro-linkkiä ja se lataisi ihan oikeassa muodossa sen. Mutta kun tämä on kuvakaappaus, niin mä en pysty sitä klikkaamaan. Elikkä mä oon sen valmiiksi ladannut meille, niin napataan täältä. Tulee tämän näköinen juttu, kun avataan tämä Locker Pro'n tiedosto. Täällä meillä on datasarja. Siellä on käytännössä se meidän juoksija aika, nopeus, data. Ja nyt meiltä puuttuu kuva tästä. No, täällä on tämmöinen lisää valikko ja klikataan tosta. Se lisää meille mukavasti sen kuvaajan tänne. No, me voidaan se siirtää ja laittaa oikein kokoiseksi se kuvaaja. Ja täällä nähdään otsikkona näkyy aika. Täällä näkyy nopeus metriä sekunnissa ja sekunti on ajan yksikkö. Ja syntyy tämmönen ei todellakaan lineaarinen kuvaaja, mutta tähän on muodostettu tämmönen käyrä. No, tästä pitäisi lähteä nyt määrittämään muutama asia. Ja Locker Pro on tosi kätevä erilaisissa määrityksissä sen takia, koska tällä pystyy derivoimaan ja integroimaan graafisesti. No, lähdetään katsomaan. Elikkä ensimmäisenä pitäisi selvittää, että kuinka kaukana juoksija oli lähtöviivasta ja mikä oli hänen kiihtyvyys, kun lähtölaukauksesta oli kulunut 1,0 sekuntia. No, ensimmäisenä meidän kannattaa täältä analysoida palkista valita tämmönen kuin interpoloi. Interpoloiminenhan on ykköskurssilta tuttu käsite. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan tarkastella myös arvoja mittauspisteiden ulkopuolelta, eli täältä välistä. Me pystytään nyt tutkimaan näitä tämän käyrän arvoja ihan joka kohdasta. Ja tänne ilmestyy tuolla ylhäällä juoksee tommonen pieni ruutu, missä näkyy aika ja nopeus jokaisella ajan hetkellä. No, 1 sekunti kun halutaan kulua, niin se on tässä kohtaa. Siellä näkyy, että aika on kulunut 0,996 sekuntia. Tällöin nopeus on 6,01 metriä sekunnissa. Sen pystyisi katsomaan kuvasta ilman tätä kursoriakin, mutta kursori on nätti. Mutta sitten meidän piti selvittää se kiihtyvyys tällä hetkellä ja siihen mennessä kuljettu matka. No, nopeuden kuvaajaa kun tarkastellaan, niin kiihtyvyyshän saatiin fysikaalisena kulmakertoimena ja hetkellinen kiihtyvyys on itse asiassa suoran tangentille piirretty käyrän tangentille piirretty fysikaalinen kulmakerroin. No, täältä löytyy tämmönen tangenttitoiminto ja se piirtää tangentin tänne automaattisesti. Mennään takaisin tähän 1 sekunnin kohdalle ja tänne on ilmaantunut tuonne yläkertaan myös teksti. Siellä on aika, nopeus ja kulmakerroin. Ja se näyttäisi olevan 5,28 metriä sekunnissa per sekuntia. Eli kiihtyvyys olisi 5,28 metriä sekunnissa toiseen. Suurin piirtein. No, sen jälkeen pitäisi selvittää vielä siihen mennessä kuljettu matka. Me voidaan tämä ottaa täältä nyt hetkellisesti pois. Voidaan edelleen interpoloida, eli tarkastella näitä arvoja. Ja se pitää nähtävästi ottaakin täältä. Näin. Kyllä. Tämä on eri komento. Tämä on pelkästään tutki arvoja. Kun taas interpolointi tutkii ihan kaikkia tämän käyrän arvoja. No,
Toinen toiminto täällä on integraali, eli me pystytään siihen 1 sekuntiin asti ottamaan täältä pinta-alaa. Tämä värjää nyt kokonaan tämän pinta-alan, mutta me voidaan näillä nipsuilla, jotka tänne on muodostunut, tämmöiset mustat väkäiset, me voidaan siirrellä tätä pinta-alaa siihen kohtaan, mihin me halutaan. Se vähän lataa ja tökkii, mutta se tekee tarkkoja laskuja. No, 1 sekuntiin mennessä tuolla lukee, että integraali on 3,18 metriä sekunnissa kertaa sekunti, eli suurin piirtein 3,18 metriä on kuljettu tähän mennessä. Se olisi meidän vastaus tähän kysymykseen. Sehän meillä näkyy täällä se kysymys. Kuinka kaukana se saatiin integroimalla, eli pinta-alalla, ja mikä oli kiihtyvyys, se saatiin derivoimalla, eli kulmakertoimella. No, B-kohdassa kysyttiin, mikä oli juoksijan 75 metrin väliaika, ja mikä oli juoksijan kiihtyvyys 75 metrin kohdalla. No, nyt me integroimalla saadaan selville, että kuinka kauas milläkin hetkellä on kuljettu. Niin liikutellaan tätä integraalia niin kauas, että se integraalin arvo, eli se kuljettu matka, näkyisi olevan 75 metriä tuossa integraalivalikossa tai tuossa infoboksissa. Noin ikkäästi ollaan hyvin lähellä. 74,96, se kelpaa meille vallan mainiosti. Ei tää kuitenkaan mitään äärimmäisen tarkkaa ole. No, siinä vaiheessa, kun tämä hetki on koittanut, niin se on juossut 74,96 metriä. No, täältä nähdään aika. Me voidaan tällä kursorilla katsoa, että aikaa on kulunut 7,7 sekuntia. Tällöin itse asiassa se nopeus on 11,4 metriä sekunnissa. No, otetaan vielä tänne pyörimään tämä tangentti, niin katsotaan se kiihtyvyys tästä samalla. Kiihtyvyys näyttäisi olevan miinus 0,34 metriä sekunnissa per sekuntia. Eli se tarkoittaa sitä, että sen vauhti alkaa pikkuhiljaa hidastua, niin kuin huomaatte. Kulmakerroin osoittaa alaviistoon. Pikkuhiljaa vauhti hidastuu. Eli sitä kaverilta meinaa loppua puhti kesken kaiken. No, sitten meillä on vielä viimeinen kysymys vastaamatta. Eli mikä oli juoksijan loppuaika? No, miten loppuaika voitaisiin määrittää tästä? Mehän selvitetään, että kuinka kaukana tai kuinka pitkän ajan kuluttua juoksija on kulkenut 100 metriä, kun kyse oli 100 metrin juoksusta. Ollaan 90,93 ja lähestytään pikkuhiljaa. Noin 99,96 näyttäisi olevan täällä. Ja aika tarkkaan näyttäisi olevan, voimme vielä yrittää, ei tässä oikein, se on 100,1 nyt. Eli siihen mennessä aikaa olisi kulunut 9,99 sekuntia, eli aika tarkalleen 10 sekuntia. Eli tässä oli pieni demonstraatio siitä, että miten näitä Locker Pron analyysityökaluja käytetään, miten sillä voidaan mahdollisesti piirtää kuvaa, ja jos ne pitäisi manuaalisesti naputella ne tiedot, niin sehän onnistuisi vaan kirjoittamalla tänne datasarjan paikalle näitä arvoja. Ja tänne otsikkoon tuplaklikkaamalla voidaan muokata, mitä se haluaa esittää. Täällä on aika, nimenä lyhyt nimi on T ja yksikkö sitten vastaavasti on sekuntia eli S. Eli me voitaisiin niitä muokata haluamallamme tavalla. Jos tulee tilanne, että tarvii laittaa sinne jotain semmoisia arvoja, mitä ei ole vielä valmiina tämmöisenä datatiedostona olemassa. Se oli semmoinen tehtävä tällä kertaa. Ei muuta kuin palataan seuraavan videon merkeissä.